Huomenta. Tämmöiset maisemat tänä aamuna. Aivan täydellinen aamu. Aivan tyyni aamu. Aivan tyyni aamu ja täydellinen aamu niinku metähtyshommiin. Täällä on vaan vittumaista, kun täällä kasvaa tuommoista kaislikkoa, niin tässä ei oikein muuta hyvää kivääripaikkaa oo kuin tämä ja tuohon ne pellolle tulee. Tässä on turvallinen ampua sitten joka suuntaan, ei oo taloja lähimaillakaan. No yksi suunta on vaan semmonen, että tuonne tulosuuntaan päin kun ei ammu, niin sinne päin kun ei ammu, niin muuten on turvallista ampua. Se ei oo taloja lähelläkään. Semmoista. Jospa tältä saatais tiputus kameralle, niin olisi se kyllä hyvin hienoa. Jos nuihin puihin tulisi, niin haulikolla sais nuihin pätkätä, niin sais siitä tiputuksen. Ja on tuolla sitten olisi tietysti kivääripaikka, kun ei ole sitä kaihlikkoa ja sitten tuonne päin jos menee, vaan tässä vakiopaikalla, mihin nuo teille tykkää tulla ja niin poispäin, niin ei oo oikein muuta kuin tuohon pellolle. Tässä on tosiaan turvallista ampua, että tää on kyllä viimeisen päälle hyvä paikka ja semmonen paikka, että täysin turvallinen paikka. Paitsi niinku tuo yksi suunta, että niinku sinne päin ei ammu, mutta sinne päin on talo aika lähellä, että sinne päin kun ei ammu, niin on hyvä. Ja tässäkin niin ottaa aina, että mehtää vasten ampuu sitä, niin se luoti pysähtyy viimeistään siihen mehtään sitten, niin uskaltaa tuohon peltoon ampua, jos tulee. Tää olisi unelmapaikka, kun pistäisi kuvat tuohon, niin täällä ei kivääriä välttämättä tarvitteisi. Kuvat pistäisi tuohon ja muutama unapanos olisi mukana, niin vittu tässä pelaisi haulikolla koko homman. Niin tää olisi loistopaikka, kun ne tuohon kuville laskeutus. Kuvastuspaikkana tämä olisi helvetin hyvä ja pelkkä haulikko mukana, niin tää toimisi vallan mainiosti. Vai mitä ootte mieltä, kansalaiset? Eipä siinä. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin mä kehtaan taas läpätysvideo tehdä tyhjästä, niin minä laittelen sitten kameroita päälle. Tai yritän laittaa, jotta tilannetta tulee, niin jatketaan, palataan ja niin poispäin, niin palataan. Morjes.